Yes, eli mun aihe oli tosiaan tämä, että onko agile kehittäminen tai agile, molempia voi käyttää. Ja se käyttäjäkokemuksen jatkuva huomioiminen yhdistettävissä. Ja jos nyt vaan vastataan tähän kysymykseen ihan alkuun, niin joo on. Kiitos kaikille, kun tulitte. Mutta ehkä se parempi kysymys tässä on tosiaan se, että miten se tehdään. Että ehkä parempi kysymys on, että niin kuin miten nämä yhdistetään ja niin kuin mikä on se, mitä keinoja siinä on niin kuin siinä, kun lähtee näitä niin kuin kahta eri asiaa yhdistämään. Ja mä ajattelen, että ennen kuin mennään niihin käytännön niin kuin vinkkeihin ja metodeihin ja prosesseihin ja muihin, niin käydään vielä lyhyesti läpi nämä käsitteet vielä niin kuin, että se on kaikki pääsee niin kuin tähän aiheeseen sisälle. Yes, aloitetaan tästä ketterästä eli agilesta ohjelmistokehityksestä. Eli tämä on se niin kuin menetelmä, millä nykyään koodataan aika paljon tämmöisiä isoja ja pieniä ohjelmistoja nykyään. Eli mieluummin kuin silleen perinteisesti, että suunnitellaan ensin koko palvelu ja sitten koodataan se koko palvelu ihan niin kuin yhdessä pötkössä, niin pilkotaan se niin kuin ohjelmistokehitys tämmöisiin niin kuin sprintteihin. Ja sprintti kestää noin 1-4 viikkoa, ja siinä keskitytään vaan siihen, mikä on valittu mukaan sprinttiin. Usein tämmöisiä tosi pieniä kokonaisuuksina, mutta ajatuksena on, että otetaan pieni pala ja tehdään siitä semmoinen niin kuin toimiva, että se oikeasti, niin kuin, sitä oikeasti niin kuin pystyy käyttämään ja se sitten niin kuin omana kokonaisuutena toimii. Ja tämä on hyvä, koska tulee jatkuvasti iteroituu. Mulla on tässä tämmöinen pyörän kuva tässä vasemmalla ja tässä niin kuin, jaettu tämmöiseen 6 lohkoon, eli tässä on kaavaile, muotoile, kehitä, testaa, julkaise ja arvioi. Sitten se alkaa taas alusta ja jatkaa pyörimistä. Tämä on tämmöinen jatkuva prosessi, joka menee tämmöisen niin kuin sykleittäin läpi nämä vaiheet. Tämä mahdollistaa sen, että se on aika skaalautuva, saada mahdollisimman aikaisessa vaiheessa semmoinen ohjelmisto, joka toimii. Kaikki ei kaadu siihen, jos niin kuin loppusuoralla yritetään tehdä kaikki kerralla ja sitten loppusuoralla ei niin kuin päästä ihan valmiiksi, niin sitten meillä ei ole taas mitään. Kun taas agilessa, ketterissä menetelmissä, niin aina jokainen pala on toimiva ja niin kuin sitä pystyy skaalaamaan niin pieneksi tai niin suureksi kuin tarvitaan. Ja se, mikä on myös siinä hyvä, on, että pystytään reagoimaan aika nopeasti muutoksiin. Ollaan havaittu, että markkinat, teknologia tai ihan vaan se, mitä tilaaja haluaa, niin kaikki muuttuu koko ajan ja aika lyhyellä varoitusajalla. Niin tämmöisillä niin kuin nopeilla sykleillä pystytään ketterästi muuttamaan sitä niin kuin suuntaa aina tarvittaessa. Poistetaan toimintoja, lisätään uusia toimintoja, muutetaan sitä projektin niin kuin kuvaustakin tarvittaessa. Yes, eli tämä on nyt lyhyesti niin kuin tästä Agilesta. Eli Agile auttaa meitä hoitamaan sen palvelun niin kuin tekninen toteutus fiksusti. Mutta miten sitten käyttäjäkokemus? Ja mä heitän tämän vähän pallon nyt teille siellä chatissa, että miten luodaan hyvä käyttäjäkokemus, tai UX, niin kuin sanotaan. UX on lyhenne englannin kielen termistä user experience. Mutta laittakaa vain chattiin siihen, mitä teillä on, niin kuin, mitä ajatuksia teillä tulee mieleen tästä. Miten saadaan se hyvä käyttäjäkokemus? Täältä tulee jo hienoja vastauksia. Näet asiakaspalautteella, tekemällä tutkimusta, se, että se on looginen, palvelumuotoilulla, ymmärtämällä, miten käyttäjät palvelua käyttävät, eli kysymällä tutkimalla, ja sitten täällä on muita asiakastestaus, tiedetään, mitä asiakas etsii, toimintojen johdonmukaisuus. Hyvä käyttäjäkokemus lähtee käyttäjistä ja heidän tarpeensa huomioimisesta alusta asti. Kyllä. Jo sitten tuli myös hyvä pointti tuosta saavutettavuuden, kun ottaa huomioon saavutettavuuden palikat, niin varmistetaan myös hyvä käyttäjäkokemus. Käytettävyysheuristiikoilla tavoitteeksi saavutettavuus
hyödyllisyys, kiinnostavuus, innostavuus ja että käyttäjä saa hoidettua asian helposti. Nämä on kaikki erinomaisia vastauksia ja nämä kaikki on tapoja luoda se hyvä käyttäjäkokemus. Se, mihin mä yleensä niin kun kiteytän kaikki nämä asiat, mitkä on periaatteessa tässä tullut, on tämä niin kuin ihmiskeskeinen suunnittelu. On eri tämmöisiä tapoja, kikkoja ja menetelmiä tämmöisiä, mutta ne aika hyvin sopii tähän niin kuin yleiseen malliin. Prosessi voidaan kuvata tämmöisenä niin kuin pyöränä, jossa mä oon nyt vähän yksinkertaistanut tätä, mutta mulla on tässä kuva pyörästä, jossa on 4 vaihetta. Eli ensin haetaan ymmärrystä käyttäjästä, sitten määritellään käyttötapauksia, luodaan ratkaisuja ja sitten arvioidaan ja testataan niitä ratkaisuja näiden meidän omien määritelmien valossa. Ja sitten lähtee tämä pyörä pyörimään uudestaan, että lähdetään taas hakemaan lisää ymmärrystä ja sitten määrittelemään lisää käyttötapauksia ja luomaan lisää ratkaisuja ja niin edespäin. Se homma taas etenee tämmöisen niin kuin sykleittäin ja joka syklin myötä tehdään palvelusta vähän parempi, vähän käyttäjäystävällisempi koko ajan. Ja samalla luodaan myös ja niin kuin ylläpidetään tämmöistä jatkuvaa yhteyttä siihen ihmiseen, joka käyttää meidän tuotetta. Että se on se niin kuin ihmiskeskeisyys. Ja teillä oli tosi hyviä tämmöisiä niin kuin, pointteja tämmöisiä niin kuin, testataan oikeilla käyttäjille, varmistetaan saavutettavuuden palikat ja niin edespäin. Ja kaikki nämä sopii aika hyvin yhteen tähän ihmiskeskeisyyteen. Tämä on vähän tämmöinen niin kuin kattoajattelutermi tälle. Ja tälle itse asiassa on ihan virallinen määritelmäkin, että tässä niin kansainvälisestä standardoimisjärjestöltä tulee tämmöinen määritelmä, että lähestymistapa interaktiivisten järjestelmien kehityksessä, joka pyrkii tekemään järjestelmistä käytettäviä ja hyödyllisiä keskittymällä käyttäjiin. Ja tämä tulee tosiaan tuosta ISO, kansainvälisestä standardoimisjärjestöltä. Käytännössä tämä tarkoittaa se, että tämä on se tapa, jolla luodaan hyvä käyttäjäkokemus. Kun ollaan ihmiskeskeisiä, niin sen niin kuin prosessin kautta, prosessin tuotos on niin kuin hyvä käyttäjäkokemus, hyvä käytettävyys, hyvä saavutettavuus ja kaikki ne asiat. Se ei ole se, että niin kuin jollain tähtisuunnittelijalla olisi joku mahtava visio, vaan se on nimenomaan tämä prosessi. Että kun tätä prosessia seurataan ja tehdään sitä aidosti ja organisaationa, niin sitten sen myötä syntyy se hyvä käyttäjäkokemus. Ja tämä ei ole välttämättä mitenkään ristiriidassa liiketoiminnan kanssa. Että käyttäjän tarpeiden huomioiminen, ainakin mä väittäisin, että se on hyvää bisnestä kanssa. Että onhan se niin kuin loogista, että kun tuotetaan käyttäjälle arvoa, niin se myös tuottaa sille organisaatiolle arvoa. Se menee niin kuin yksi yhteen, niitä ei tarvitse ajatella silleen joko käyttäjä tai sitten business, vaan niin kuin, miksei molemmat. No nyt kun ollaan käsitelty lyhyesti, meillä on tämä ihmiskeskeinen suunnittelu ja sitten asettaa sen tuon agilen viereen. Tässä on nämä molemmat pyörät vierekkäin, mitä mä tuossa äsken käsittelin. Tässä voi huomata, että niissä ainakin vaikuttaa olevan aika paljon tämmöistä yhteistä kosketuspintaa. Et molemmissa on paljon iteraatiota, jatkuvaa testausta, tämmöistä nopeaa reagointia muuttuviin tilanteisiin ja sitä, että mennään niin kuin pala kerralla parempaan suuntaan. Voisi ainakin luulla, että nämä voisi lyödä tosta vaan yhteen, mutta ei se ole ihan niin helppoa ole kuitenkaan, mutta ne pystyy laittamaan yhteen. Jonkun verran on haasteita. Tässä nyt tämmöistä 4 pointtia, jotka on itse tässä koonnut näistä 4 erilaista haastetta. No ensinnäkin Agilessa on yleensä aika nopea tahti. Tosiaan puhutaan niistä sprinteistä, että on 1-4 viikon sprinttejä, missä keskitytään pieniin palasiin ja tehdään ne toimiviksi. Ja sitten kun tehdään sprinttejä tarpeeksi, niin voidaan tehdä niin kuin, esimerkiksi voidaan 8 sprintin välein niin kuin, tai jotain, voidaan tehdä julkaisu, joka sitten julkaistaan ulos. Voidaan tehdä tiheämminkin, mutta silleen se voi toimia. Tämä nopea tahti on sinänsä ihan hyvä asia, ja UX-työtä voi tehdä niin kuin tosi nopeastikin, mutta yleensä aika paljon
aika paljon tämä niin kuin käyttäjäpalautteen keruu ja käyttäjätestaaminen ja käyttäjäymmärryksen saaminen niin vaatii yleensä aika paljon aikaa. Ainakin niin kuin silleen, että sitä ei voi ihan niin kuin yhdessä viikossa vaan niin kuin alusta loppuun viedä. Jos ei sitä koskaan tee sitä isompaa projektia, niin se voi jäädä aika pintapuoleiseksi se käyttäjäymmärrys. Näissä kahdessa agilessa ja ihmiskeskeisessä suunnittelussa niillä on vähän eri painopisteet kanssa. Agile keskittyy aika lailla siihen tekniseen toteutukseen, eli siihen niin kuin koodaamiseen. Saadaan se niin kuin tehtyä ketterästi, skaalautuvasti, mikä on tietenkin tosi tärkeää. Sehän on tosi toivottavaa, mutta harvemmin, jos koskaan, puhutaan niistä niin kuin käyttäjistä tai käyttäjäkokemuksista. Näissä ketterissä toimintamalleissa ei yleensä olla huomioitu käyttäjätestausta tai sen vaatimaa niin kuin aikaa ja resursseja oikeastaan melkein yhtään. Jos katsoo tämmöisiä niin kuin, käytettyjä malleja, kuin esimerkiksi Scrum on yksi käytetty malli, niin siellä ei kyllä hirveästi niin kuin mainita niin kuin melkein millään, ehkä jollain ohimenevällä sanalla jotain palautetta, mutta ei niin kuin aidosti mennä siihen. Tässä on vähän tämmöistä niin kuin näkökulmaeroa kanssa, että sprinttimaailmassa keskitytään aika pieniin osiin kerralla aina, että niin kuin, nimenomaan se niin kuin esimerkiksi yksi toiminnallisuus kerrallaan tai toiminnallisuuden osa kerrallaan, mutta käyttäjä ei oikeastaan niin kuin, ei nyt mielessään pilko palveluja tälleen pikkuosiin, vaan se on se kokonaisuus, on se mikä ratkaisee. Et jos keskittyy vain niihin pieniin palasiin, niin se kokonaisuus vähän häviää siitä, joka on kuitenkin äärimmäisen tärkeää sen käyttäjäkokemuksen kannalta. No sitten tämä siiloutuminen, se, että niin kun ajaudutaan helposti omiin semmoisiin pienet ryhmät, keskustelee keskenään, mutta ei toisten ryhmien kanssa. Helposti käy niin, että niin kun tämmöiset käyttäjäkokemussuunnittelijat, ohjelmistokehittäjät, myynti, markkinointijohto työskentelee omissa tiimeissä ja sitten tämä niin kuin tiimien välinen yhteys rapistuu, mennään niihin omiin siiloihin. Tämä on vähän tämmöinen niin kuin melkein luonnonvoimaa, että tämä siiloutuminen tapahtuu aina, jos ei sitä vastaan niin kuin aktiivisesti taistele. Mutta helposti voi jäädä semmoinen fiilis, että se käyttäjän osallistaminen ja käyttäjäkokemuksen huomioiminen niin kuin sysätään se vastuu kokonaan sille niin kuin yhdelle tiimille tai yhdelle henkilölle, jonka sitten ulkopuolella ei sit puhuta yhtään käyttäjästä tai asiakkaasta, jolloin se ei sitten niin kuin toteudu. Että tämä ihmiskeskeisyys vaatii sen, että se koko organisaatio on mukana siinä prosessissa. Ja sitten vielä tämä 4. pointti, eli strategia. Esimerkiksi johdon tuki on äärimmäisen tärkeää, että jos johto ei välitä tai ymmärrä käyttäjäkokemuksen ideaa tai hyötyä, niin ei ne myöskään luultavasti laita siihen hirveästi rahaa. Et johtaa siihen, että luodaan palveluja, joita ei ole sit koskaan testattu käyttäjillä. Et niin helposti käy, jos keskitytään vaan siihen tekniseen toteutukseen. Mutta eihän silloin voi tietää, että onko se oikeasti käyttäjälle toimiva, jos se ei ole heidän kanssa testattu. Et siinä ottaa ehkä niin kuin miettimättä ottaa aika ison riskin siinä, kun ei huomioi sitä käyttäjäkokemusta. No sitten, miten yhdistää Agile ja UX? Tässä ei ole niin kuin mitään täydellistä vastausta, mutta mulla on jotain voisin väittää, jotain vinkkiä ja niin kuin menetelmiä, millä pääsis niin kuin, mitkä vois edesauttaa tätä yhdistämistä. No, ensinnäkin tämä niin kuin yhteisen vision luonti, eli ennen sitä ensimmäistä sprinttiä niin mietitään yhdessä eri tiimien ja eri sidosryhmien kanssa, että mitä halutaan sillä palvelulla saavuttaa. Ja tässä on tärkeää, että myös niin kuin konkretisoidaan, tehdään siitä visiosta niin kuin selvä, ytimekäs. Päätetään se, että mitä halutaan saavuttaa sen käyttäjän näkökulmasta. Ja se, että se visio olisi jotenkin näkyvästi esillä, tai sillä tavalla, että se olisi niin kuin helposti saavutettavissa ja se on niin kuin Framilla niin kuin eri konteksteissa. Että se voi olla lukea siellä intranetissä tai se voi olla niin kuin
muuten silleen, että se ei ole vaan silleen, tehtiin se visio jossain yhdessä työpajassa ja sitten unohdettiin se, vaan sitä pitää niin kuin toistaa jatkuvasti. Ja myöskin kannattaa myös päivittää sitä. Mä en nyt lähtisi joka päivä tätä päivittämään, mutta ehkä, silleen, niin kuin, ehkä kerran vuodessa niin kuin sama porukka kasaan mietitään, että onko tämä visio vielä järkevä. Ja tämä vision pointti on pitää kaikki, niin kuin sillä, niin kuin, kaikki katsoo samaan suuntaan, kaikki, niin kuin, kaikki tiimit ja kaikki niin kuin, nämä eri sidosryhmät on niin kuin, samoilla linjoilla siitä, mitä me ollaan oikeasti tekemässä. No sitten tämä niin kuin testaaminen käyttäjille ennen toteutusta. Et se ajatus on, että suunnitellaan ja testataan jokainen uusi toiminnallisuus tai muutos käyttäjäkokemuksen, muutos siihen käyttöliittymään tai tuotteeseen sen niin kuin käyttäjän kannalta ennen kuin viedään siihen toteutukseen, siihen tekniseen toteutukseen. Et jos miettii niin kuin sprinteissä, niin pidetään se UX-työ ainakin semmoinen 1-2 sprinttiä niin kuin sen ohjelmistokehityksen edellä, että se saa asiansa tehtyä ennen kuin aletaan koodaa. Että heti toiminnallisuus olisi jo niin kuin validoitu käyttäjäkokemuksen kannalta ennen kuin sitä lähdetään testaamaan. Tässä mulla on tämmöinen kuva aikajanasta, ja tämä kaari on niin kuin tarkoitus olla sprintti. Ja tässä niin kuin tämä käyttäjäkokemuspuoli tekisi sitä, niin kuin se olisi ainakin yhden kaaren edellä, ja vasta kun sen kaari on päättynyt, niin sitten aletaan tehdä sille featureille, niin kuin sille toiminnallisuudelle sitä niin kuin ohjelmistokehitystä. Ja samalla kun aletaan tekemään sitä teknistä toteutusta, niin samalla niin kuin suunnittelijat tai UX-tutkijat voi sitten keskittyä niin kuin seuraavaan asiaan tai sitä seuraavaan asiaan. Ja mennään tälleen porrastetusti edetään eteenpäin. Sitten hyödynnä eri menetelmiä, kun tutkit käyttäjiä. Menetelmiä on tosi paljon saada sitä niin kuin käyttäjän palautetta ja muutenkin vaan ymmärrystä siitä käyttäjästä. Ja se on aika tärkeää, että ei jäädä vaan niin kuin yhteen kiinni, varsinkin kun se Agilessa tahti on aika nopea. Menetelmiä on laadullisia muun muassa. Tässä on nyt listannut käytettävyystestaus, heuristinen arviointi, haastattelu ja etnografia, kyselyt. Näitä ei tarvitse muistaa, nämä on vaan niin kuin halusin vaan kuvailla, että näitä on aika paljon näitä eri menetelmiä. Samoin määrällisellä puolella, että meillä on kaikenlaisia suoritusmittareita, analytiikkaa, AB-testausta, silmänliiketutkimusta ja niin edelleen. Ja pointtina se, että niin kuin ei jää silleen niin kuin metodiin kiinni, ei mennä metodi edellä, vaan mennään se arvo edellä. Että katsotaan näitä niin kuin meille olemassa olevia metodeja ja valitaan niistä ne niin kuin siihen tilanteeseen eniten arvoa tuottava, suhteutettuna resursseihin tietenkin. Ja silleen, että yhdistetään myöskin määrällisiä ja laadullisia, että ei vaan jäädä myöskään yhteen puoleen kiinni. Tässä on vähän pakko huomioida nämä muut tuotekehityksen osa-alueet. Että joo, meillä on toi käyttäjä, mutta meillä on myöskin teknologia- ja liiketoimintapuoli, jotka toimii vähän niin kuin sen hyvän käyttäjäkokemuksen mahdollistajina. Et jos ei niitä ota huomioon, niin se voi olla vähän semmoista niin kuin ideaaliajattelua. Et kun löytää esimerkiksi käytettävyysongelmia tuotteesta, niin priorisoi niitä. Tässä nyt näkyy tämmöinen, mä olen laittanut käytettävyysongelmia tämmöiseen XY-kaavioon, jossa X-akselilla on se ongelman vaikutus käyttäjäkokemukseen ja Y-akselilla on se ongelman korjaamisen vaikeus. Ja sitten laitetaan tähän, niin kun plotataan ne siihen, niin sitten näkee, pystyy havaita aika nopeasti, että mistä on hyvä lähteä, niin kun, mistä on hyvä aloittaa. Et ensin korjataan tietenkin ne ongelmat, joilla on se niin kuin suuri vaikutus käyttäjäkokemukseen, mutta on myöskin helppo korjata. Ei niin, että niin kuin ne vaikeasti korjattavat ongelmat niin kuin sivuutettaisiin täysin, vaan tämä esitystapa vaan auttaa havaitsemaan, että kuinka paljon resursseja mikäkin toimenpide nyt vaatisi. Mutta ei nyt pelkästään niin, että käyttäjäkokemus on huomioitava näitä niin kuin liiketoiminta- ja teknologiapuolia, vaan myöskin toiseen suuntaan, että liiketoiminta ja teknologia myös osallistuu siihen käyttäjätestaukseen.
Ainakin seuraamalla. Et tässä nyt on valokuva tämmöisestä käytettävyystestistä, jossa käyttäjä istuu tietokoneen äärellä ja yrittää käyttää palvelua. Ja sitten tutkija istuu siinä vieressä ja seuraa, mitä käyttäjä tekee ja minkälaisia haasteita hän kohtaa. Nykyään pystyy aika hyvin esimerkiksi Zoomin välityksellä tai muun välityksellä kuunnella tai katsoa, seurata tämmöistä niin kuin käyttävyystestiä. Ja se tieto välittyy niin kuin paljon suoremmin ja syvällisemmin ja nopeammin myös niille koodaajille ja bisnesihmisille, markkinoille, kuka vaan, jos ne oikeasti niin kuin seuraa sitä, kun on läsnä, kun käyttäjä on paikalla. Et jos katsoo vain jotain dataa ja raportteja, niin tämmöiset niin kuin inhimilliset tekijät jää helposti pois. Rakenna siltoja. Tässä on nyt tämmöinen laivan piirustus ja ajatuksena se, että niin kuin on hyvä nimetä henkilö, joka pitää huolen siitä, että niin kuin tämä miehistö, eli nämä niin kuin eri tiimit, puhaltaa yhteen hiileen, että on joku, joka hoitaa sen tiimien välisen viestinnän ja pitää huolen siitä, että kaikki on menossa samaan suuntaan ja ymmärtää, mitä muut tekee. Ja mennään myös niin kuin oikeaan suuntaan. Tässä ei tarvitse olla niin, se henkilö ei tarvitse olla sen niin kuin johtaja, mutta se voi olla joku käyttäjäkokemuksen, joku ihminen tai semmoinen, joka ymmärtää vähän niin kuin näitä eri juttuja, että ymmärtää käyttäjäkokemusta, mutta myös ymmärtää näitä niin kuin teknisiä vaatimuksia esimerkiksi ja liiketoiminnan kannalta niin kuin tärkeitä faktoja ja edellytyksiä. Niin jos on tämmöinen henkilö, joka pystyy niitä niin kuin siltoja ylläpitämään, ja on niin kuin mandaatti siihen, niin se kyllä auttaa siinä niin kuin siiloutumisen vastustamisessa. Ja sitten vielä lähestytään sitä UX-tutkimusta monella eri tasolla. Itse olen tässä pilkonnut sen 3 eri tasoon. Meillä on tämä ihan alin, on tämä operatiivinen taso. Tämä on niin kuin aikajanalla aika tämmöinen pieni väli. Tässä on taas tämmöinen kuva aikajanasta ja tämmöinen pieni väli siinä. Mutta tähän operatiiviseen tasoon voi sisällyttää niin kuin, pienemmät asiat, peruskäytettävyys, saavutettavuus. Sen voi yrittää änkeä siihen sprinttiin sisälle, mutta ei ole pakko. Et ei kannata niin kuin liian lujaa pitää siitä kiinni. Sitten meillä on tämä taktinen taso. Tässä on käyttäjäpolut, käyttötapaukset, vähän semmoista kokonaisvaltaisempaa UX, niin kuin käyttäjäkokemustutkimusta voi tässä tehdä. Voi kytkeä johonkin julkaisuun, eli releaseen, mutta ei ole taaskaan pakko. Tämä on aikajanalla tämmöinen isompi väli, että puhutaan niin kuin puhutaan niin kuin kuukausista, niin kuin useista sprinteistä, usean sprintin niin kuin yhdistelmä. Ja sitten on tämä korkein taso, on tämä strateginen taso, että se niin kuin konsepti, että onko se palvelu pohjimmiltaan niin kuin ideana järkevä, tuottaako se oikeasti arvoa käyttäjille. Ja tässä on aikajanalla tämmöinen aika leveä väli. Että voidaan sanoa, että ehkä kerran vuodessa voi tällä strategisella tasolla tehdä. Niin kuin, että tässä lähestytään aika paljon palvelumuotoilua, joka tuli myös tuolla chatissa esille hienosti. Ja kun tehdään UX-työtä monella eri tasolla, niin saadaan se maksimaalinen hyöty ilman, että se sotkee sitä ketterää ohjelmistokehitystä ainakaan niin paljon. En voi luvata, ettei niin kuin sotkisi yhtään, mutta ainakin silleen tämä minimoi sen haitan, mikä tulee siitä niin kuin ajasta ja resursseista, mitä joudutaan niin kuin tähän käyttää. Mutta hyvällä tavalla tietenkin. Summa summarum, eli miten nämä Agile ja UX yhdistetään. Meillä on se yhteinen visio alusta asti, varmistetaan käytettävyys ennen toteuttamista joka featurein kohdalle, jos pystytään, hyödynnetään eri menetelmiä, huomioidaan se teknologia liiketoiminta puoli myöskin, kun tehdään niin kuin käyttäjätutkimusta ja UX-työtä. Ja siinä on hyvä priorisoida niitä käytettävyysongelmia ja niin kuin myöskin kutsua mukaan muita tahoja ja muita tiimejä sinne seuraamaan niitä käytettävyystestauksia. Niin ei tarvitse lukea aina vain raportista, vaan ne oikeasti seuraa siinä ja niin kuin, niillä on joku niin kuin aistimus ja kokemus siitä, että millainen se käyttäjä on. Ja sitten rakenna niitä siltoja
Ja jos voit niin kuin nimeä joku henkilö siihen, että se voi toimia ankkurina siinä, pitää ne niin kuin tiimit niin kuin yhdessä. Ja sitten myöskin, että lähestytään näitä käyttäjää eri tasoilla. Että on taktinen taso, mutta on myös niin kuin strateginen taso yläpuolella ja sitten se operatiivinen taso siellä ihan sprintin sisällä.